Oli ready. Victor, tänään tosiaan vaikea peli. 3-0 tappio ja päällimmäiset tunteet ja kommentit pelistä. No ensin sanotaan, että meillä on erilaisia mahdollisuudet, erilaisia tavoitteet. Ja meillä on omat merkit, siis hyvä peli tai huono peli. Tänään meillä oli huono peli, koska emme pelasimme omalla tasolla ennen kaikkea. Siis ei pidä onnistunut, no melkein kaikki. Sanoisin, että omalla tasolla vain Sanna pelasi, meidän libero. Ja kaikki muut aivan huonossa tasolla sanotaan. No pitää tehdä töitä enemmän. Töitä. Nuori joukko, paitsi kun kaksi ja puoli kokineita pelaajista. Pitää harjoitella. Selvä. Kiitos ja oikein hyvää kotimatkaa. Kiitos.